pidä kuule kotis. Minä lähden. Minä en aio enää alistua sun komentoos. Minä haluan ilmaa ja vapautta. Minä en aio enää seurata sun elämäsi ja hissutella. Oi vittu, mua oikein itkettää ajatella, että kaikki nämä vuodet mä olen seurannut sua ja hissutella. Mä olen hukannut mun oman elämän. Ai sä syötät minua? Eikö tämä ole sinunkin elämä? Horjehumatta siinä. Simeon nukku. Sinä itsekäs paska vaadit kaikkien huomion keskellä yötä. Sinä ja sinä. Sä olet koko meidän suhteella ja ollut yksin sun omassa päässä. Aina on jotain tärkeämpää sun mielellä. Aina mennään sun pään mukaan. Aina on sun pään ongelmat, joita hoidetaan. Aina sua pitää kuunnella ja aina sä olet mielenkiintoisempi kuin minä.